Jaaha. Mitäs se sanoo siinä? Siinä niin Joey Pesci oli siinä elokuvassa. Aina kyttäistä. Että kaikki pitää varastaa niinkö. Penskan lelussa. Kyynkin, joo. Tässä ei kyllä tiedä aina, että minkä päälle voi hypätä ja minkä ei. Jaa. Väärää aikaa hyppäsi sitten. Hetkinen, mitäs täällä vessassa oli? Eikö täällä pöntössä oli joku juttu? Eikö ollut? Pizzaa tuolta. Ammeista lentää pizzaa. Justis. Saattais olla vähän vettynyt tapas. Ai siitä pääsee tuosta. Tää on näitä platformereita. Kai se elokuva vähän, tai niin joo, elokuvakin on vähän semmonen jouluelokuva. Niin. Ihan senkin takia piti alkaa tekemään. Niin tuutin rahaa se kemen saanut. Tuon sai tolleen. No niin, me yli. Vesipyssyllä ei räiski jotain. Niin tuo voi olla lukossa. Toisakö se on? Toinen niistä. Menee energiaa, kun törmää omiin leluihin. Mistä nää lentelee nää kaikki? No jaha, on peli. Ei koota. Vittu, mikä kuva se. Kepas. Pitäis muistaa sitten mitä kaikkea. Niin, no ei tässä ollu mitään enää varmaan. Mitä tää kun mä painanu edes ylös tota ristiohjainta, niin yks mennee ovesta. Ai sillä on täynnä niinku rahaa sekin niinku. No siinä on se toinen. Tääkö se halus tää lelut varastais? Titi. Super Nintendo, niin... Joo, kiva, että muistii sen.
Joo. No oli kyllä ylhäällä enää mitään. Ei varmaan, kun mä kävin näitä läpi. Otapa tästä selvää, mitä sen pitäisi niin tässä pelissä niin mennä tekemään. Tämä peli sentään muistaa, että näitä tavarat ei tuu takaisin. No miten tässä edes voi päästä mihinkään? Ei tämmöstä pysty pelaamaan.